Yhdessä kiusaamista vastaan seminaari. Joo, 40. sunnuntaina Valotalolla kello 10-15. Puhujina siellä on Eeva-Liisa Markkanen Mannerheimin lastensuojeluliitosta, Marja Peltola nuorisotutkimusseurasta, Sara Storm Folkhälsanista ja Maija Gelli vertaissovittelusta ja tietenkin kamppailija ja kiusaaja Tuomas Vaskisalmi. Okei. No hei, perusseuratoimija, miksi se tulee sinne? Sieltä saa työkaluja kiusaamisen tunnistamiseen ja siihen kiusaamiseen puuttumiseen. Eli me ei suljeta silmiä siltä, että seurassa saatetaan kiusata. Me ei sanota, että kamppailuseuroissa kiusataan, me ei myöskään sanota, että niissä ei kiusata, mutta tavoite on, että tähän puututaan tähän aiheeseen. Tulkaa sinne. Sanotaanko yhteen ääneen, että toi kamppailija on kaikkien kaveri ja puuttuu kiusaamista? Se on liian teennäistä. Otanko tilanne, missä mä kiusaan teitä ja sitten jompaa kumpaa sitten jompikumpi. Toinen vetällä. Jos sä sanot kamppailija kiusaa ketään, mä sanon koskaan. Kamppailija ei kiusaa. Ketään, koskaan.